Lämmitellään sellaisella yksinkertaisella, mutta tärkeällä alkukysymyksellä teidän mielipiteenne siitä, että mikä on uuden kunnan tärkein tehtävä. Se näkyy täällä yleisöllä ja tuolla screenillä, mutta luen sen teille, ettei tarvitse kurkistella sieltä olan yli liikaa. Mikä on siis uuden kunnan tärkein tehtävä tässä kaikkien mullistusten jälkeen teidän mielestänne? Ja meillä on teille 5 vaihtoehtoa. Ensimmäinen vaihtoehto on sivistys ja koulutus. Toinen on elinvoima, talous ja työllisyys. 3. terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen. 4. ilmastotoimet ja luonto. Vai olisiko se jokin muu? Mikä 5. vaihtoehto? Ei ole oikeita eikä vääriä vastauksia tietenkään. Nämä on kaikki tärkeitä, kaikki perusteltavissa, mutta nyt ehkä kuullaan, mikä teille on se prioriteetti numero 1. Ja edetään sillä tavalla, että nostakaa käsi ylös ne, joiden mielestä se tärkein tehtävä on ilmastotoimet ja luonto. Kunnan tärkein tehtävä. Onko jonkun kunnan tärkein tehtävä ilmastotoimet ja luonto jonkun mielestä? Ei ääniä sille. Entäpä terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen? Vaikka sote siirtyi hyvinvointialueelle, niin sinnehän jäi se edistämistehtävä vahvasti ja ehkä vieläkin vahvempana joidenkin mielestä ei löydy kannatusta tällekään vaihtoehdolle. Entäpä olisiko kunnan tärkein tehtävä teidän mielestänne elinvoima, talous ja työllisyys? Kovin on hiljaista. Voiko olla niin, että oltaisiin täysin yksimielisiä tästä ensimmäisestä kysymyksestä? Katsotaan, siis 2 vaihtoehtoa. Onko se sivistys ja koulutus tai jokin muu? Mikä? Kenen mielestä se on sivistys ja koulutus se tärkein tehtävä? Sieltä löytyy kannatusta kaikilta muilta, paitsi sitten Julialta ja Aleksilta. Otetaan tähän vaikka Joakimin kommentti lyhyesti. Miksi sivistys ja koulutus on tärkein? Koska kuten tässä hyvin alkupuheenvuorossa tuotiin ilmi, niin kunnilla tulee olemaan vaikeita tulevaisuudessakin ja erityisesti tämän meidän väestönpolitiikan suhteen. Sivistys ja koulutus on se, millä me voidaan kuroa umpeen sitä ongelmaa, mitä meille tulee, kun sukupolvet kutistuu ja meillä on vähemmän työvoimaa, niin me voidaan sitten toisaalta sen tuottavuuden kautta saada sitten tehoja ja paukkoja lisää, eli koulutetun väestön kautta. Haluaako Pinja Vuorinen täydentää vai tyhjensikö Joakim Pankin? No, olin lähinnä lisäämässä tähän, että toki tämä on hyvin haastava kysymys vastata, koska se riippuu hyvin paljon myös kunnan luonteesta. Joillakin kuntien alueella saattaa olla vaikka keskeisiä ilmastotoimien kannalta keskeisiä alueita, mutta mä näen, että kuitenkin kun puhutaan koulutuksesta ihan sieltä niin kuin varhaiskasvatuksesta, sitten vaikka korkea-asteelle, niin tässähän puhutaan sitten koko Suomen tulevaisuudesta tietenkin, ja jos puhutaan myös siitä, että miten sitten kunnat niin kuin pidetään asuttuna, jos tämä nähdään tarkoituksenmukaisena ja että pystytään pitämään niistä peruspalveluista huolta, niin kyllähän niin kuin eri koulutukseen liittyvät tehtävät on aivan keskeisiä siinä ja me vaaditaan siihen myös sitten koulutettua työvoimaa. Aleksi ja Julia eivät nostaneet vielä mihinkään kättä, eli se menee sinne jokin muu mikä kategoriaan. Mikä, Aleksi? Mun mielestä lähtökohtaisesti kaikkihan näistä on myös kuntien tehtäviä, mutta miettien tätä meidän hallinnon järjestelmää, mikä meillä on nyt kolmiportainen, kyllä kuntien tehtävä on olla sen lähidemokratia ja sen edistäminen, koska mun mielestä päätöksenteot kannattaa aina tehdä mahdollisimman lähellä ihmistä. Mun mielestä kunnilla pitäisi olla enemmän mahdollisuuksia päättää omista asioistaan ja kuntia on erilaisia ja ne kilpailevat myös osittain asukkaista toistensa kanssa. Se on lähidemokratian niin kuin tärkein paikka. Lähidemokratian edistäminen, hyvä lisäys. Entäs Julia? No mä olin itse asiassa sanomassa tätä samaa asiaa ja ehkä just nostamassa esiin sitä, mitä Pinja sanoi aikaisemmin, että kunnat on erilaisia ja eri kunnissa on eri tehtävät, jotka on niitä kärkitehtäviä ja on hirveän haastavaa yksilöidä kaikille sama kärkiteema ja siksi mä en vastannut mihinkään näistä, vaan se jokin muu. Hyvä, mutta koska eniten ääniä sai tämä sivistys ja koulutus, niin aloitetaan sieltä koulu- ja opiskelumaailmasta. Se on ollut, niin kuin yleisö hyvin tietää, niin kuuman keskustelun aiheena tässä alkuvuonna. Ja syystäkin tammikuussa opetus- ja kulttuuriministeriö julkaisi tämän kohutun sivistyskatsauksen. Sen mukaan, pieni sitaatti, 90-luvulta alkaen leimaavia piirteitä ovat olleet oppimistulosten heikkeneminen, suomalaisten koulutustason nousun pysähtyminen
ja toisaalta julkisten sivistyspanosten hidas lasku. Ja sitten tämän tammikuun jälkeenhän on heitetty lisää löylyä kiukaalle, kun peruskoulujen eriytyminen, S2-oppilaiden tilanne, painotettu opetus, nämä on kaikki herättänyt isoja tunteita. Aloitetaan tuosta viime viikkojen kuumasta perunasta. Mitä sanoisitte, miten me voimme estää sitä peruskoulujen eriytymistä ja sen hankalia seurauksia, Ami? No kyllä siinä mun mielestä ihan lähtökohtaisesti on ihan perusrahoituksesta kyse ja siitä, miten se tällä hetkellä on ehkä aika lailla huonosti suuntautunut myös sinne niin kuin oikeisiin paikkoihin. Ja toisaalta sitten olisi tärkeää lähteä selvittämään niitä syitä, mitkä siellä taustalla on siihen, että meillä oppimistulokset on laskenut niin merkittävästi. Ei me voida tässä niin kuin ruveta mutuilemaan, että no se on ehkä tästä syystä tai ehkä tästä syystä. Mutta näen myös tärkeäksi sen, että me pystyttäisiin vähän rauhoittamaan oppilaiden ja opettajien tehtävää, että me pystyttäisiin antaa tässä kohtaa myös oppimisrauha ja opettamisrauha meidän kouluille, koska nyt on ehkä ollut aika monta, aika tiheään useita uudistuksia myös, jotka on vaikuttanut mahdollisesti tähän. Iida nyökytteli siinä vieressä. Joo, ehdottomasti ja lähtisin sieltä niin kuin yhtä steppiä edempää, eli laadukkaasta varhaiskasvatuksesta, koska mitä varhaisemmassa vaiheessa me pystytään lapsen kehitystä ja oppimista tukemaan, niin sitä tehokkaampaa se on ja sitten se tuki jatkuu ympäri tai koko sen koulupolun lävitse, niin se oppimisen tukeminen on se, mihin tässä kohtaa niin kuin näkisin, että me tarvitaan resursseja ja osaamista lisää erityisopettajia ja myös erityisluokkia. Rahoitus, varhaiskasvatuksen tukeminen, onko nämä Piini ja Perholehto semmoisia, mitkä ratkaisevat sitä peruskoulujen eriytymistä? No täytyy ehkä ensin sanoa tähän keskusteluun yleisesti se, että ne oppimistulokset, jotka on laskenut, niin eihän ne johdu niistä uudistuksista, joita aivan viime vuosina on tehty, vaan oikeastaan 2000-luvun alun uudistuksista. Eli sen takia niin keskustelu vaikka opetussuunnitelmien muutoksista ei ole kovinkaan relevanttia. Että on tärkeää myös ymmärtää, että mistä puhutaan milloinkin, kun käydään keskustelua siitä, mitä pitää tehdä. Nämä on ihan hyviä toimia, mutta sen lisäksi ihan perusasiat, eli se, että minkä kokoisia luokat meillä on, minkälainen erityisen tuen tarvitsevien oppilaiden tuki meillä on siellä kouluissa. Yksi konkreettinen esimerkki on se, että me ollaan menty vahvasti sellaiseen järjestelmään, jossa ei ole pysyvää turvallista aikuista oikeastaan yläkoululuokista mukana. Luokan valvojaa nähdään kerran viikossa, ehkä tunnin verran, ja se ei monelle nuorelle riitä. Siellä tarvitaan enemmän. Eli Miten se ratkaistaan? No meillä on esimerkiksi Hyvinkäällä, josta itse tulen, niin otettu käyttöön joissain kouluissa tällaisia luokkakohtaisia ryhmätsemppareita, jotka eivät ole opetushenkilöstöä, vaan ovat tukihenkilöstöä. Ja hän on siellä turvallisena aikuisena läsnä tunneilla ja siitä on valtavan hyviä kokemuksia. Ja tässä on hyvä kuitenkin huomata, että oppimistulosten heikkeneminen ja peruskoulun eriytyminen, vaikka niin kuin tangeeraa toisiinsa, ne ei ole yksi yhteen sama asia, mutta jos palataan vielä siihen peruskoulujen eriytymisen estämiseen, miten Selina näet, miten siihen voitaisiin puuttua? No ehkä tavallaan se, että meidän pitää kaikissa kouluissa olla semmoinen niin kuin peruslähtökohdat niin, että siellä voi jokainen oppilas olla oma itsensä ja siellä pitää pystyä mahdollistamaan ne tukitoimet. Että tällä hetkellä ollaan esimerkiksi ihan ihmisoikeussopimuksien mukaan lähdetty inkluusiota toteuttamaan, mutta sinne ei ole tuotu sinne kouluihin sitä tarvittavaa tukea niiden oppilaiden mukana, joka heijastuu sitten myös siihen oppimistuloksia siihen, että miten koulussa pärjätään ja miten tavallaan kohdataan. Ja sen lisäksi, että opettajilla pitää olla aikaa opettaa, niin me tarvitaan sitä avustavaa henkilökuntaa, mitä tässä tuli mainittua, sinne mukaan tukemaan sitä arkiympäristöä, myös pienemmät ryhmäkoot. Pinja. Joo, tässä on tullut todella tärkeitä pointteja. Mä haluaisin vielä ehkä lisätä tähän keskusteluun, että tietenkin niin kun se kouluissa tehtävä työ on tärkeä osa, mutta kun puhutaan vaikka eriytymisestä, niin se on sitten laajempi kysymys. Ja mä näen, että vaikka asuntopolitiikalla on tässä keskeinen rooli, eli pidetään huolta siitä, että alueet ei myöskään eriydy, vaan esimerkiksi julkista asuntotuotantoa ja sitten niin kuin matalampaa vuokratasoa löytyy myös sieltä, vaikka Helsingissä puhuen sitten puhutaan vaikka Eerasta tai muualta, että alueet ei tällä tapaa eriydy, vaan pidetään huolta, että eri taustoista tulevia ihmisiä myös asuu eri alueilla, jolloin koulut ei rakennu vaan niin kuin tietystä sosioekonomisesta taustasta tulevista ihmisistä. Ja yhden kuuman perunan voisin nopea vielä nostaa, mistä on myös ollut keskustelua, on tämä painotetut luokat, jossa nyt jälleen niin kuin Helsingissä on ollut keskustelua, että tulisiko tätä lähteä uudistamaan. Kukaanhan ei esitä, että näistä luovuttaisiin, mutta kyllä mun pitää niin kuin rehellisesti sanoa, että kun puhutaan koulujen eriytymisestä, niin tulee selvittää, että onko syytä uudistaa. Ja mun mielestä vaikka mielenkiintoinen esimerkki tämä, mitä muistaakseni Keravalla otettiin käyttöön, että sitten
sitten kaikki menisi painotetulle luokalle ja saa tavallaan valita, että mikä se painotus sitten on. Hyvä, että nostit sen esiin ennen kuin annan Joakimille puheenvuoron. Otetaan tähän, mitä mieltä te olette tästä painotetun opetuksen uudistamisesta. Yksinkertainen kysymys. Pitäisikö teidän mielestänne painotettua opetusta uudistaa nykyisestä mallista? Teillä on siellä vihreitä ja punaisia äänestyslappuja. Jos pitäisi, nostakaa vihreä lappu. Jos ei pitäisi uudistaa, tämä on hyvä systeemi, millä mennään, niin nostakaa punainen lappu. Pitäisikö painotettua opetusta uudistaa nykyisestä? Kyllä varmaan. Ja please, älkää nostako kahta lappua. Please. Okei, täällä siis vihreätä löytyy sieltä, punaista löytyy ja sitten tämmöistä ei oikein osaa päättää. Joakim, miksi on niin vaikea päättää? Koska jos puhutaan uudistamisesta, niin jos kysymyksen asettelu, että uudistetaan, niin me ei tiedetä, mihin suuntaan silloin uudistetaan. Eli sehän vaatii täsmentämistä, että mihin suuntaan. Mä itse toivoisin koululta sitä, että meillä voisi olla, meillä olisi nykyistä enemmän mahdollisuuksia vauhdittaa, antaa mahdollisuuksia edetä niille, jotka pystyy oppimaan nopeammin. Ja sitten toisaalta tukea myös hitaammin etenevien oppilaiden etenemistä. Että tavallaan nopeasti opiskelevat, nopeasti oppivat, pääsivät etemään nopeasti ja sitten hitaammin oppivat saisivat sitten olla omassa rauhassa ja saisivat tukea siihen. Eli saataisiin tavallaan se kaikki potentiaali irti meidän nuorista parhaalla mahdollisella tavalla. Palataan siihen tukeen ja rahoitukseen. Kysyn vielä toisen vähän selkeämmän, kun tässä on puhuttu myös siitä koulusoppailusta, niin mitä sanotte siitä, että pitäisikö kuntien, otetaan tästäkin äänestys, pitäisikö kieltää niin sanottu koulusoppailu, kaikki lähikoulun ja piste? Jos pitäisi kieltää koulusoppailu, nostakaa mitenkäs päin te nyt nostatte? Kaikki nostaa punaisen. Aleksi, mitä sä äänestit? Mä äänestin sitä, että ei kiellettäisi. Ihmisillä on erilaisia tilanteita ihmisillä, ja on myös hyvä huomioida, että kouluja muuallakin kuin kukaan ei halua kieltää koulusoppailua. Kaupungeissa. Joo, otetaan Iina siitä vierestä. No joo, mun mielestä kanssa jokaisella pitää olla mahdollisuus siirtyä muualle kuin lähikouluun, jos kokee sen paremmaksi vaihtoehdoksi. Et esimerkiksi itsellä oli se tilanne silloin, kun yläasteelle siirryin, että mieluummin menin kouluun, joka ei ollut se oma viereinen koulu. Mä häkellyin niin tästä Punaisesta merestä, että siis kannattiko kukaan koulusoppailun kieltämistä teistä? Kaikki on edelleen sen kannalla, että saa valita vapaasti vähän niin kuin tälläkin hetkellä. Okei, mielenkiintoinen tulos. Hyvä. Otetaan pikkasen lisää vauhtia tähän keskusteluun tuolta meidän yleisön puolelta, nimittäin sieltä seuraavan kysymyksen meille esittää. Meillä pitäisi olla täällä paikalla Suomen lukiolaisten liiton varapuheenjohtaja Patrik Vilska. Onko Patrik? Hienoa. Hyvä. Patrik, ole hyvä. Tänä vuonna Suomessa on noin 70 kuntaa, joissa asuu vain toistakymmentä koulutiensä aloittavaa lasta. Tällä vuosikymmenellä näiden kuntien määrä nousee selvästi. Samaan aikaan vauhdilla kasvavissa kaupungeissa haasteena on oppilaiden ja opiskelijoiden määrän nopea kasvu. Kysymys siis on, miten taataan se, että kaikkialla Suomessa on mahdollisuus saada laadukasta perusasteen ja toisen asteen koulutusta? Kiitoksia. Erittäin hyvä kysymys. Voitaisiin oikeastaan aloittaa Juliasta. Miten vastaisit Patrikille? No, tämä on tietenkin haastava kysymys, mutta mä haluaisin ehkä... får jag svara på svenska faktiskt? Förstås. Ja, tack. Vi har ju kommuner som du sa som är i olika situationer och där tycker jag att vår finansiering är ju nu baserad på hur många äldrebefolkning vi har i de här kommunerna och de behoven som de här äldre då har, och jag skulle hellre vilja att man skulle gå till en satsning mot förebyggande arbete, och i förebyggande arbete hör ju utbildning också till, i och med att speciellt i småbarnspedagogiken men också i grundskolan så bygger vi upp den här basen som de här eleverna och de här barnen har sen i sin framtid. Om man byter liksom finansieringens punkt, så då skulle det betyda att också utbildningen inte skulle komma till nedskärningar, i och med att vi skulle prioritera som ett förebyggande åtgärd för de här barnen och deras framtid. Och det är kanske det som jag ska göra. Tack. Ja kysymyshän kuuluu, että miten taataan se, että kaikkialla Suomessa on mahdollisuus saada laadukasta perusasteen ja toisen asteen koulutusta. Otetaan Ami ja Pinja. Ami. Kyllä mä ehkä lähtisin taklaamaan myös
nostan nyt ensinnäkin tämän tilanteen, joka meillä monessa kunnassa on nimenomaan maaseudulla, että käytännössä kouluja joudutaan pitkälti lakkauttamaan, kyläkouluja joudutaan lakkauttamaan, siellä lapset joutuu kulkemaan todella pitkiäkin koulumatkoja ja se on todella uuvuttavaa myös lapsille, mutta uskoisin, että me pystytään taklaamaan tätä osittain myös digitalisaation kautta siten, että osa opetuksesta pystytään järjestämään ihan diginä. Toki se siis ei se korvaa sitä niin kuin lähiopetusta, mutta se tavallaan vapauttaa myös niitä resursseja jonkun verran sieltä niin kuin opetuksesta. Rahoitusta, digiratkaisuja tarjottu, mitäs demarinuoret tarjoaa? Ja kyllä ehkä sinne toiselle asteelle erityisesti 2 asiaa. Ensimmäinen on se, että lukioissa, kun on tämä pienten lukioiden lisä, niin kannattaisi muuttaa se. Lukiolaisten liittokin on mielestäni tätä lopannut tämmöiseksi saavutettavuuslisäksi, jolloin rahoitus kohdentuisi niin, että on yhä helpompi turvata se, että on niin sanottu lähilukio. Toinen asia on varmasti niin kuin kuntien välinen yhteistyö ja sen tiivistäminen. Meillä on hyviä esimerkiksi ammatillisen koulutuksen kuntayhtymiä, jotka toteuttaa hyvin sitä perustehtävänsä, mutta että kyllä se lukiopuolella erityisesti toisen asteen oppilaitoksissa kannattaa ehkä miettiä, että miten tehdään yhdessä, jotta voidaan pitää se edes jotain niistä yhteistyökunnista lähellä se lukio. Yhteistyö sen lisäksi. Hyvä. Aleksilla oli ajatus tähän. Joo, ja tässä keskustelussa on hieno nähdä, että suomalaiset nuorisojärjestöt ja edunvalvontajärjestöt ja myös poliittiset puolueet alkaa pikkuhiljaa ymmärtää sen, että koko Suomen asuttuna pitäminen turvallisuustilanteessa on tärkeää, ja se on hienoa, että me keskustellaan tästä aiheesta. Mun mielestä tärkeää on turvata resurssit kaikilla alueilla ihan kaikessa tekemisessä. Jos niillä alueilla ei ole elinvoimaa ja me ei panosta niihin alueisiin, ei kukaan halua sinne silloin muuttaa. Kyse ei ole pelkästään kouluista tai koulutuksesta, vaan kyse on niin kuin laajasta hyvästä aluepolitiikasta koko Suomessa, koska me liitymme NATOon. Ja NATOon liittymisen jälkeen on tosi tärkeää pitää koko Suomi asuttuna, koska me vastataan arktisesta puolustuksesta yhdessä Yhdysvaltain kanssa. Kyse on niin kuin laajasti kaikista tekemisestä niissä kunnissa joka puolella Suomea. Onko tämä Iida keskustalaista aluepolitiikkaa vai onko se kelpaako myös kokoomukselle? No tässä aloin jo pohdiskelen, että voisin ottaa puheenvuoron, koska en ihan allekirjoita kaikkea, mitä tässä aikaisemmin tuli. Kyllä mun mielestä niin kuin koko kuntakenttää täytyy tarkastella ja sitä, että onko ihan niin kuin oikeasti niin, että yli 300 kuntaa on niin kuin tarpeen olla olemassa, että me saataisiin leveämmät harteet myös siellä kuntakentällä hoitaa ja saada sitä niin kuin veropohjaa ja asukkaita sinne. Ja ikävä kyllä kaikkialla ei välttämättä ole niin lähellä mahdollista pitää koulua, mitä jossain tihemmin asutuilla alueilla. Ja se on niin kuin realismia valitettavasti. Ja just tuli näistä toisen asteen oppilaitoksista myöskin hyviä, että tehdään kuntarajat ylittävää yhteistyötä. Myöskin valtion taholta tulla sitä varaa sinne tasolle. Mites Iina näkee, onko yli 300 kuntaa realismia tulevaisuudessa? No kyllä mä oon aika samalla linjalla Iidan kanssa tässä, että liian pienille ihmismäärille ei ole vaan valitettavasti kannattavaa järjestää kaikkia palveluita. Ja sitten toisaalta mä itse myös näen nämä digipalvelut hyvin järkevänä vaihtoehtona ainakin siellä toisella asteella. Oliko Aleksilla ihan napakka kommentti tähän? No totta kai tätähän odotetaan nyt se tulee, että eihän 2 köyhää, kun ne laitetaan yhteen, niistä tuu yhtään sen rikkaampi. Kuitenkin pienet kunnat tutkimustenkin mukaan pystyy tuottamaan hallinnon huomattavasti tehokkaammin kuin isommat kunnat. Ei se kunnan niin kuin asukasluku ole niin merkittävä, koska nyt nämä sote-palvelut on siirtynyt muualle. Se on ollut se suurin ongelma näissä kunnissa. Mun mielestä nyt on hyvä tarkastella niin kuin asiaa uusin silmin ja puhua sitten lähidemokratiasta. Kuntien määrä pitää Suomessa lisätä nyt, kun nämä vaikeat sote-palvelut on siirretty hyvinvointialueille. No niin, hyvä. Nyt saadaan näitä rohkeita avauksia. Mä haluan tähän kuulla vielä Selinen ja Amin kommentit. Onko kuntia siis sopivasti liikaa vai liian vähän, niin kuin Aleksi sanoi? Selina. Mä sanoisin, että ehkä niin kuin tärkein tuossa koko kysymyksessä on se, että huomioidaan se, että kaikki saa sen tarvittavan koulutuksen, koska sillä me voidaan oikeasti taklata eriarvostumista. Ja tavallaan niin kuin siinä täytyy miettiä erilaisia vaihtoehtoja, että musta se ei ole suoraa vastausta siitä, että onko kuntia liikaa vai liian vähän, koska se on niin kuin hyvin tilannesidonnaista. Ehkä lähtisin miettimään enemmän sitä, että voisiko kunnat tehdä yhteistyötä näiden palvelujen järjestämisessä, jos näin on tarve. Voidaanko miettiä, että miten saadaan vaikka, voiko järjestää
jotain yhteiskuljetusta niin, että kaikki pääsee sinne kouluun mukavasti. Voiko jotain opetusta järjestää diginä, mutta sitten täytyy myös huomioida, että kaikki oppilaat ei pysty siihen digiopetukseen. Meillä täytyy olla mahdollisuus saada myös se lähikontakti sinne kouluun. Ja tavallaan niin kuin nimenomaan nämä saavutettavuus- ja yhteistyökysymykset on sellaisia, mitä lähtisin painottamaan. Ami vielä lyhyesti, sitten otetaan muutama viestiseinäpoiminta, ole hyvä. Mun mielestä kunnilla pitäisi olla muitakin vaihtoehtoja kuin se kuntaliitos siinä kohtaa, kun ne palvelut on liian raskaita toteuttaa. Ihan mun mielestä olisi tärkeää harkita sitä, että onko meillä mahdollisuus järjestää ikään kuin tavallaan kevennettyjä kuntia, että osa kunnista, heidän ei tarvitsisi järjestää kaikkia niitä palveluita, mitä tällä hetkellä on, vaan ne tärkeimmät esimerkiksi. Ja tuo viestiseinällä oleva ylin kysymys liittyykin suoraan nimenomaan tähän meidän koulukeskusteluumme. Lyhyesti ja yksinkertaisesti, pitääkö kaikissa kunnissa olla oma peruskoulu? Vasemmalla oleva Pinja. Mun pitää rehellisesti sanoa tähän, että näin itse ihan syntyperäisenä helsinkiläisenä mä usein huomaan, että aluepolitiikassa on tavallaan niin kuin haastava lähteä tällaisiin, että mä en esimerkiksi tiedä ihan rehellisesti sanottuna, mikä vaikka Ahvenanmaalla se tilanne on, että onko se tarkoituksenmukaista, että siellä olisi niin kuin jokaisella saarella oma peruskoulu. Kyllä mä niin kuin lähtökohtaisesti lähden siitä, että peruspalveluiden, kuten peruskoulun, tulee löytyä kaikilta kohtuullisten matkojen päästä, mutta se, että onko se niinku ihan jokaisessa kunnassa tarpeellista, niin sitä en niinku osaa sanoa. Otetaan tästä äänestys, säästetään vähän aikaa. Pitääkö jokaisessa kunnassa olla oma peruskoulu? Vihreä lappu, jos pitää olla, punainen lappu, jos ei tarvitse ihan jokaisessa kunnassa olla omaa peruskoulua. Ja suurin osa äänestää, että ei tarvitse olla joka kunnassa peruskoulua, mutta Selina ja Joakim sitä mieltä, että kyllä pitää olla. Joakim, miksi? Joo, eihän toi ihan helpoin kysymys ole, koska tässä on tämä pointti, mistä Pinja puhui juuri. Eli voi hyvin olla, että kaikissa kunnissa ei tarvitsisi olla. Mutta sitten toisaalta tässä on se periaatteellinen kysymys, että kuinka lähellä meillä pitää olla tällaiset peruskoulupalvelut. Eli se on hyvin tilannesidonnaista, koska mä olen lämpeen kyllä myös ajatuksia sillä, että meillä voisi olla myös kevennettyjä kuntia. Mutta se riippuu ihan siitä mallista. Kuitenkin yleinen periaate, minkä varmaan kaikki tässä jakaa, on se, että sen pitää olla kohtuullisen etäisyyden päässä sen peruskoulun. Jos sä nyt oot siinä kunnan rajalla ja se onkin sitten siinä toisen kunnan rajan vieressä, eikä siellä oman kunnan rajojen sisäpuolella, niin on ymmärrettävää, että se ei ole sun omassa kunnassa se peruskoulu. Mutta se riippuu ihan miten asia lopulta järjestettäisiin. Pinja Perholehto. No siis lähtökohtaisesti, en mä tiedä kannattaako sitä sitoa siihen nimenomaisesti kuntaan, vaan siihen, että kuinka lähellä se on. Mehän voidaan tarkastella yli kuntarajojen oppilaaksiottoalueita ja jakaa sen kautta oppilaat sinne, mihin heidän fiksuinta mennä. Meillä on tälläkin hetkellä lapsia ja nuoria, jotka käy koulua eri kunnassa kuin jossa he itse asuvat juuri sen takia, että se oman kunnan koulu ei ole välttämättä se lähin. Eli en mä tiedä, miksi meidän pitäisi katsoa tätä niin tiukasti näin vaan lasten ja nuorten parhaan kannalta. Eli nämä vihreä ja punainen lappu ei loppujen lopuksi ole niin kovin kaukana toisista, aika lähellä. Otetaan tuo toinen hyvä, koska hyvinvointi, ilman hyvinvoivia nuoria meillä ei ole hyvinvoivaa tulevaisuutta. Tässä kysytään myös opettajien hyvinvoinnista. Kysymys kuuluu, että miten opettajien hyvinvointi taataan, kun digitalisaatio lisääntyy ja opettajien rooli kasvaa. Voidaan ottaa tämä hyvinvointi myös vähän laajemminkin, koska myös tämä oppilaiden ja nuorten hyvinvointi on nyt erittäin kuuma asia ja tärkeä asia tulevaisuuden kannalta. Opettajien, oppilaiden hyvinvointi, sanotaanko hyvinvointi siellä kouluissa, miten se taataan, Iida? Joo, tämä on oikein hyvä kysymys ja mä oon ammatiltani luokanopettaja, sitäkin työtä harjoittanut tähän ikään mennessä, niin näen kyllä, että meillä on tulevaisuudessa myöskin opettajapula, erityisopettajapula, luokanopettajapula, koko pula, jos me ei myöskin puututa tällä sektorilla siihen, että millaiset työolot on, minkälainen kompetenssi tulee sieltä luokanopettajakoulutuksesta tehdä sitä ja toteuttaa sitä työtä. Ja johtaminen on myös yksi kysymys ja se työyhteisö, minkälaisen tuen se antaa. Tarkoitatko, että meillä on puutteita koulutuksessa, jos on kysymys, millaisen kompetenssin koulutus antaa? No kyllä mä sanoisin, että sinne tarvittaisiin lisää sisältöjä, erityisesti niin kun oppimisen tuen tarve kasvaa. Eli meillä on entistä enemmän oppilaita, jotka tarvitsevat sitä tukea, niin kyllä luokanopettaja tarvitsee lisää tietoa ja taitoa siitä, että miten hän pystyy siellä luokassa tukemaan oppilaita. Terveisiä opettajan koulutuksen Selina ja sitten Julia.
Joo, mikä tavallaan ehkä tässä mun mielestä on keskeistä, niin opettajien sitä koulutusta ja sitä koulutuksen perusrahoitusta on kasvatettava, että siellä opettajilla on oikeasti valmiudet kohdata erilaisista taustoista tulevia oppilaita, mikä nyt ei ehkä sille ole vielä mahdollista, etenkin tämän inkluusion myötä tosi oleellinen juttu, mutta sen lisäksi myös opettajien työoloja täytyy parantaa, että siellä esimerkiksi paljon monissa kunnissa ketjutetaan niitä sopimuksia niin, että saat kesäloman täysin ilman palkkaa ja muuta, että tämä on niinku semmoinen keskeinen asia. Toki sitten on eri asia, että mitä valtio voi sitten taas tehdä, mutta myös esimerkiksi semmoinen palkkojen avoimuus voisi auttaa tähän, että pystyttäisiin paremmin tarkastelemaan, että esimerkiksi palkkatasa-arvo toteutuu, koska sitäkin haastetta on vielä opettajilla. Entäs se toinen puoli kysymyksestä, se nuorten hyvinvointi kautta pahoinvointi, koulupudokkuus muun muassa peruskoulussa yläasteella on iso asia, Julia? No mä voin nopeasti jatkaa tuosta opettajajutusta. Niin mä näen sen silleen, että opettajien ensisijainen tehtävä on opettaa niitä lapsia ja pitäisi rajoittaa sitä määrää muuta työtä, mitä opettajalle on lisätty nytten. Ja kun puhutaan digitalisaatiosta ja niitä digitaitoja, mitä opetetaan, pitäisi opettaa lapsille, niin sehän vaatii myös sitä, että näitä opettajia koulutetaan siihen ja he saa mahdollisuuden oppia sen, että miten tätä tietoa sitten viedään lisää lapsille, eikä sitä vaan niin kuin dumpata siihen päälle, olkaa sillä, että olkaa hyvä, opettakaa tämä nyt seuraavalle sukupolvelle. Mutta sitten nämä lasten hyvinvointi, no sehän liittyy tosi paljon siihen, mitä me ollaan aikaisemminkin puhuttu. Siinä on se rahoitus, ne ryhmäkoot, minkälainen se oppimisympäristö on, miten paljon tukea sä tarvit, jos sä sitä tarvit, tai miten paljon tukea sä saat, jos sä sitä tarvit, ja sitten miten opettajat voi, koska jos opettajat ei voi hyvin heidän työssään, niin sehän vaikuttaa myös niihin lapsiin tosi kovin. Tähän vielä viimeinen kommentti Amilta ennen kuin mennään eteenpäin. Periaatteessa justiin niin kuin nuorten ja lasten pahoinvointi, koulupudokkuus, nehän on seurauksia ja meidän pitäisi lähteä puuttumaan niihin syihin. Siellä voi helposti olla mielenterveyden ongelmia taustalla tai perheongelmia taustalla tai ehkä jotain koulukiusaamista. Tässä nimenomaan ehkä nousee se opettajan rooli, se, että opettaja ehtii huomioimaan jokaisen oppilaan ja se sitten taas riippuu pitkälti siitä, että kuinka suuria luokkia meillä on. Eli niiden pitää olla hallittavissa tavallaan myös opettajalle, että hän pystyy oikeasti sitten huomaamaan sen, että jos siellä lapsilla on jotain ongelmia, koulunkäynnin kanssa on ongelmia muutoin elämässä. Ja sitten toisaalta tässä on myös tärkeässä roolissa nämä hyvinvointialueelle siirtyneet koulupsykologi- ja koulukuraattoripalvelut. Ja toivoisin, että jatkossakin yhteistyö opetushenkilökunnan ja sitten taas koulukuraattori- koulupsykologihenkilökunnan välillä toimii. Hyvä, kiitoksia hyvistä huomioista. Tämä koulutukseen ja tietysti hyvinvointiin investoiminen on erittäin tärkeää, mutta niin kuin tiedetään, niin resurssit meillä on rajalliset, joten käännetään seuraavaksi katseita sinne talouteen. Tässä on vähän viitattukin siihen ja useammassa puheenvuorossa. Me tiedetään, että tulevalla hallituskaudella on hyvin todennäköisesti edessä mittavia julkisen talouden leikkauksia. Samalla me tiedetään, että kuntatalous on tulevina vuosina tiukoilla hyvinvointialueuudistuksen jälkeen. Moni kunta on velkainen ja se taloudellinen liikkumavara on entistä pienempi ja monella kunnalla se riskinottokyky on heikko, eli hyvät neuvot on nyt kalliit. Mutta otetaan ensin hyvä kysymys tuolta yleisöstä tähän talousaiheen alkuun ja sen meille esittää Kuntaliiton talousasiantuntija Benjamin Strandberg. Benjamin är där, varsågod Benjamin. Ja, tack så mycket. Jag tar frågan på svenska här, det vill säga då att det pågående året ser ju ganska positivt ut för kommunekonomins del, men att det är ju väldigt mycket mörka moln i horisonten kan vi säga. Att för de kommande åren med tanke på skuldsättningen, ränteläge överlag i ekonomin och så här, men att hur kan vi garantera en hållbar kommunekonomi även i framtiden framöver här? Har ni några synpunkter? Tack Benjamin. Alltså hur kan vi garantera att kommunernas ekonomi är hållbar? Kanske vi kan börja med Ina. No ja, jag tänker lite, jag svarar på svenska eller på finska, men jag försöker på svenska. Först jag tänker att det är jätteviktigt att kommunerna har tillräckligt pengar, att det använder det service in till administrationen. Men jag också tänker att det är viktigt att vi har hållbara, eller vi har liksom pystytään houkuttelemaan yrityksiä ja työvoimaa. Och vi behöver
ennakoitavaa lainsäädäntöä, ennakoitavia päätöksiä niin, että yritykset pystyy mukautumaan siihen ja samaten ihmiset, että just niin kuin puhuttiin tässä paljon kouluista, kannattaako pieniä kouluja pitää, niin se vaikuttaa totta kai jokaisen perheen päätöksiin, että missä he asuvat ja muuta, niin se pitää olla kunnossa. Ja sitten toisaalta se, että onko liian pieniä kuntia järkevää pitää, että mikä se ihmismäärä on, jolle pystytään tehokkaasti tarjoamaan palvelut, niin sitä pitää tarkastella. Joakim. Joo, tämä on varmaan se kysymys, missä mä vedän pääministerit ja totean, että en puhua ruotsia. Ja tästä voidaan palata siihen aiempaan aiheeseen, että miten saadaan sitä liikkumavaraa kouluihin, niin pakkoruotsin poistaminen olisi yksi niistä keinoista, millä saataisiin liikkumavaraa, kun opettajien resurssit palautuisi ehkä fiksumpien ja tuotteliaampien aineiden opettamiseen. Kysymys kuulet, miten turvataan kuntatalouden kestävyys? Kyllä, mutta minä en ymmärrä ruotsia, niin en vastaa siihen kysymykseen. Okej, no men kanske Pinja Perholehto. Vad säger du? Ja, om jag skulle nämna bara en viktig sak är det att vi ska mindra anslagen från ministerierna och styrka statsandelssystemet, och jag också tänker att om man skriver nu uppgifter till kommunerna efter valet till regeringsprogrammet, ska kuntien pitäisi saada täysimääräisesti kompensaatio näistä tehtävistä. Ja valtionosuusjärjestelmän nostaminen, hyvä nosto sekin. Entäs Pinja siitä vierestä? Mä voin tässä nyt Joakimille kertoa myös, että se tuli tosiaan kuntatalouden kestävyydestä se kysymys, että miten se turvataan. Niin täällä voi vastata sekä suomeksi että ruotsiksi ihan mikä omasta mielestä mukavalta tuntuu. Olla hyvä, Pinja. Joo, no olin nostamassa myös tuon niin valtionosuuksien talouden turvaamisen ja ehkä menen tässä tähän myös toiseen hallinnon alueeseen, koska toki nyt niin kuin juuri aloittaneet hyvinvointialueet myös sitten niin kuin valtionosuuksia saavat ja toki, että voivat lakisääteisiä tehtäviä toteuttaa. Jos nyt katsotaan sille tasolle, mä oon vähän huolissani siitä, että hyvinvointialueille ei tätä verotusoikeutta ole annettu, koska se vaikuttaa sitten, mitä valtionosuuksia ylipäätänsä jaetaan ja voidaan turvata näitä lakisääteisiä tehtäviä. Sitten jos katsotaan tuolla kuntatasolla, niin mä voisin kyllä nostaa, että jos nyt puhutaan niin kuin verotuksesta, niin totta kai niin kuin on haastava tilanne se, että usein kunnat, joissa on jo valmiiksi haastava tilanne, ja ei ehkä niin paljon tuloja, niin joutuvat sitten vielä näiltä kuntalaisilta ottamaan enemmän, niin mä siellä kuntatasolla oikeastaan katsoisin esimerkiksi kiinteistöveroa, joka tällä hetkellä on kuitenkin EUn keskiarvoa alempi, tarkastella niin kuin siellä, että onko täällä nostamisvaraa, mitä voidaan tehdä toki sillä tapaa, että me ei sitten vaikka niin kuin vuokralla asuville aiheuteta ongelmia sitä kautta. Ja kyllä mä niin kuin katsoisin sitä, että kun katsotaan palveluntuotantoa, totta kai pitää katsoa, että mikä on tähdenmukaista, mutta oikeastaan monissa tilanteissa se, että palveluntuotanto pidetään kuntien käsissä eikä lähdetä ulkoistamaan sitä, niin tuo pitkällä aikavälillä säästöjä ja tästä olisi hyvä pitää kiinni. Aleksi, miten keskusta turvaisi kuntatalouden kestävyyden tulevina hankalina vuosina? Tässä niin kuin monien vuosien aikana kuntien niin kuin lainsäädännölliset ja velvoittavat tehtävät on koko ajan lisääntynyt, joka hankaloittaa. Ja niin kuin kuntapolitiikassa uskon, että 10 vuoteen on voitu oikein tehdä yhtään mitään muuta kuin niitä asioita, mitä laki määrää. Mä lähtisin niin kuin rajustikin tulevaisuudessa antamaan niin kuin autonomiaa kunnille siitä, kuinka ne haluaa palvelunsa järjestää ja kuinka ne haluaisi veropoliittisesti toimia tulevaisuudessa, jotta siellä on niin kuin mahdollisuus itse päättää ja luoda niitä erilaisia malleja ja kilpailuetuja sillä omalla alueella. Mä luotan kyllä kuntia niiden tekemiseen. Tietenkin tässä pitää huolehtia siitä, että kaikilla on myöskin niin kuin yhdenvertaiset oikeudet koulutukseen tiettyihin tehtäviin, mutta kyllä mun mielestä ollaan menty liian pitkälle. Niin kunnillahan oli ennen sote-uudistusta lähes 700 tehtävää ja lähes 1000 velvoittavaa säädöstä siitä, miten niitä pitää hoitaa, eli aika tarkkaan säädeltyä. Ja koska tämä oli suora viittaus tuohon Minna Karhusen alkupuheenvuoroon, missä Minna puhui siitä normiohjauksen vähentämisestä, koska se on yksi Kuntaliiton hallitusohjelman tavoitteesta, valtion normiohjausta vähennettävä, niin otetaan äänestys tästä aiheesta teille. Mitä mieltä te olette? Oletteko Aleksin kanssa samoilla linjoilla, että sitä normiohjausta pitäisi vähentää, vai jos olette, niin nostakaa vihreä lappu, jos olette sitä mieltä, että normiohjausta ei tarvitse nykyisestä vähentää. Nyt on hyvä, nostakaa punainen lappu. Ja täällä taitaa nousta nyt sellainen, katsotaan vielä useimmilla nousee, oliko se Selinän valinta, on vähän kom saa, mutta useimmilla nousi vihreä lappu. Selinä, annatpa pienet perustelut. Joo, siis ehkä tässä on niinku keskeisintä se, että me voidaan kaikilla alueilla
turvata ihmisille ne peruspalvelut, jotka mahdollistaa niiden toimimisen siinä yhteiskunnassa. Ja totta kai niin kuin joustovaraa pitää olla riippuen sen kunnan koosta ja myös toimintatavoista, mutta sitten täytyy olla myös tavallaan niin kuin mietitty, että jos joku yksittäinen kunta ei pysty jotain palvelua järjestämään, mutta se on jollekin niin kuin elintärkeää tai arjen toimimisen kannalta tärkeä, niin miten me voidaan sitten turvata se jollain tavalla, että se järjestyy, ettei tule tämmöisiä ihmisryhmiä, jotka jää jonkun palvelun ulkopuolelle sen takia, että niin kuin se joustovara on liian suuri. Että tavallaan tästä täytyy huomioida ihmisoikeuksien toteutuminen ja ne subjektiiviset oikeudet, jotka tällä hetkellä on määritelty. Tärkeä huomio. Ami, voisiko tämä normien keventäminen olla yksi resepti siihen kuntatalouden turvaamiseen? Miten näet? No kyllä mä uskon, että jos me onnistuttaisiin antamaan kunnille lisää liikkumavaraa juurikin tällä tavalla, mitä Selinäkin tuossa kuvasi, että tavallaan turvaten kuitenkin ihmisten oikeudet näihin niin kuin peruspalveluihin, niin kyllä mä uskon, että sieltä voidaan saada niin kuin joustovaraa ja niin kuin me puhutaan kuntien itsehallinnosta, niin kyllä kunnilla pitää ihan aidosti olla itsehallinto, eikä vaan näennäisesti. Otetaan vielä Julian ja Iidan Joakimin kommentit tähän talouteen. Eli Julia, hur bygger vi en finansieringsmodell som tryggar kommunekonomin i fortsättningen? No jag skulle kanske vilja, så som här tidigare har sagts, ändra systemet på statsandelarna så att man skulle satsa mera på förebyggande vård istället för att räkna hur mycket pengar som behövs till de äldre. Det är förstås viktigt också, men jag personligen ser att i all liksom, ekonomiskt tänke, om vi satsar på förebyggande vård så sparar vi pengar för att vi behöver inte sätta pengar sen när människor blir sjuka eller skadar sig eller får psykiskt svårt. Och det skulle jag kanske se som en av de viktigaste. På det sättet tryggar vi också ungas välmående, vi förbättrar utbildningen och sådana saker som jag anser då som viktiga. Men sen är ju de här minskningen av normgrejen också. Och Ida? Som jag sa, det finns mer än 300 kommuner i Finland och det är inte säkert om alla kommuner kan upprätthålla högklassiga tjänster i framtiden. Ja nyt niin kuin palaan taas siihen, että tarvitaan niin kuin niitä levempiä harteita, erilaisia mahdollisuuksia taata se rahoitus siellä kunnissa. Niin kuin tässä on puhuttu, on kiinteistövero, kuntavero, sitten erilaiset omistusmuodot. Tampereella esimerkiksi on paljon niin kuin tontteja, joita vuokrataan. Eli veropohjan vahvistamista. Niin, kyllä. Mutta sitten myöskin mahdollisuuksia, kannattaa myös tämmöistä vapaakuntakokeilua, jossa voitaisiin niin kuin antaa lisää vapautta sinne paikalliselle tasolle. Joakim. Vaikka se raskas sote saatiinkin nyt pois kuntien hartioilta, niin siitä huolimatta moni kunta tulee olemaan suurissa taloudellisissa vaikeuksissa myös tulevaisuudessa, mikä tulee tarkoittamaan sitä, että me joudutaan joustamaan joko kuntien määrässä, palveluiden laadussa tai sitten siinä, että valtio käytännössä tukee enenevissä määrin kuntia, jos halutaan pitää palveluista ja kuntien määrästä huolta. Ja sen takia ehkä pitää palata sille ylätasolle ja miettiä sitä valtiontalouden tilaa. Eli jos me halutaan järjestää laadukkaat palvelut lähellä ihmistä, niin se tulee vaatimaan todennäköisesti sitä, että me kompensoidaan pieniin kuntiin ja tämä ajatus koko Suomesta asuttuna, niin se tulee vaatimaan rahaa myös valtiolta. Ja se tulee tarkoittamaan sitä, että meidän pitää uskaltaa myös leikata jostakin. Ja sen takia olin hyvin ilahtunut tästä aloituspuheenvuorosta, että siellä ei oltu ensimmäisenä ruinaamassa lisää rahaa, vaan miettimässä, että miten voidaan toisaalta hillitä kustannuksia. Ja ajatus siitä, että kunnissa tehdään edelleen meidän peruspalveluita, niin kuinka arvokkaina me ollaan valmiita pitämään niitä peruspalveluita versus sitten valtion tason menot, mitä meillä on siellä. Mistä me ollaan valmiita joustamaan valtion tasolla, jotta me voitaisiin valtion tasolta tukea kunnissa tehtäviä peruspalveluita. Se on se keskustelu, mikä tullaan käymään näiden vaalien aikaan, ja toivoisin, että myös täällä käytäisiin enemmän sitä, mistä voidaan joustaa, jotta kunnissa olisi varaa järjestää meidän peruspalveluita tulevaisuudessa. Se on juuri näin, mutta nyt kun jos pidetään fokus siellä kunnissa vielä, niin me ei ole vielä kuultu keneltäkään teiltä, että mistä me siellä kunnissa voidaan säästää, jos on pakko säästää. Mitä nykyisistä kuntien tehtävistä, Aleksi, pitäisi jättää tekemättä tai tehdä nykyistä vähemmin resurssein, jotta rahat ja resurssit riittää?
No se on tietenkin haastava kysymys. Se on varmasti hyvin kuntakohtaista, mutta lähtisin myös etsimään sitä, koska yleensä ongelmia tulee kun katson tätä Suomen kuntakertaa, niin ongelmia tulee etenkin siellä sitten niin kuin haja-asutusalueella ja täällä niin kuin palveluiden kanssa on ongelmia. Näihin löytyy myös ratkaisuja siitä, että pitää tehdä myös tähän verotukseen ja siihen liittyviin asioihin muutoksia. Annan yhden esimerkin. Esimerkiksi jos jossain haja-asutusalueen kunnassa on metsää, ja jos sieltä tulee tuloja, niin ne tulot pitää maksaa siihen kuntaan, missä ne metsät on. Ne paikat, joissa näitä palveluja meille eri puolille Suomea tuotetaan, niin pitää maksaa myös sillä alueella, jossa ne asiat on. Tähän on myös monia muita esimerkkejä. Tämä oli esimerkki tästä kokonaisuudesta, koska mun mielestä tämä on reilua meidän niin kuin aluepoliittisesta näkökulmasta, koska mun mielestä niin kuin aluetieteellä mä näen, ne alueet on niin kuin toistensa tekijöiden summa yhdessä ja kaikki hyötyy toisistansa. Sen takia näitä asioita pitää tehdä reilusti. Haluaisiko Joakim vielä täydentää? Haluaisin. Keinoja on monia, mutta se vaikeus tavallaan kuntasektorilla leikkaamisesta on osittain se, että siellä tehdään niin paljon niitä tärkeitä julkisia palveluita, mistä mielellään ei leikata. Mutta jos esimerkinomaisesti nostan joitain, niin valtuustojen koot. Niitä voitaisiin pienentää ihan hyvin nyt. Sote-palvelut kevensi esimerkiksi Tampereella puolet budjetista. Häipyi, valtuuston koko pysyy samana, palkkioiden koot pysyy samana. En näe siinä järkeä. Molemmat voitaisiin puolittaa sen myötä, kun sote siirtyy hyvinvointialueelle. Toisaalta järjestöiltä voitaisiin hyvin leikata. Järjestöille annettavat tuet kuntasektorilla, niistä voitaisiin keventää. Plus sitten kaikki sellainen, mikä ei ole sitä tärkeänä pidettyä peruspalvelua. Että meillä on valtion tasolla se -11 miljardia ja kuntasektorilla, en muista missä miljardeissa siellä liikutaan, niin ne on järkyttäviä määriä rahaa ja se tulee tarkoittamaan sitä, että jos niitä ei priorisoida, niin se on sitten pois jostain muualta. Kiitos. Otetaan Pinja Perholehdolta vielä ennen kuin viestiseinä kysymys. Joo, kiitos. Olen täysin eri mieltä ensinnä siitä, että voidaanko järjestöjen avustuksia leikata kunnissa. Se on järjetöntä, koska se on valtavan kustannustehokasta ja se on nimenomaan sille lähidemokratialle ja paikallisyhteisölle tärkeää toimintaa. En tiedä, tai en osaa valitettavasti nimetä suoraan kuntien peruspalveluita, joita olisin valmis leikkaamaan, eli todennäköisesti en ole. Kuntasektori on valtavan työvoimavaltainen ala, siellä on paljon henkilöstöä, kuntasektorilla työkyvyttömyysmenot on todella suuret, eli ehkä niin kuin toivoisin, että etsittäisiin myös muita keinoja, joilla tasapainottaa kuntataloutta, ja tämä on yksi sellainen. Toinen on se, että aika moni kunta maksaa valtavasti sakkomaksuja pitkäaikaistyöttömistä, se, että TE-palveluita uudistetaan, viedään kuntiin, toivottavasti jollain mallilla, niin on yksi keino myös siihen. Eli myös siellä kuntasektorilla se työllisyys on yhtä keskeistä vähintäänkin kuin se on myös valtion tasolla. 2025 ei ole kovin kaukana enää siihen TE-uudistukseen. Tästä tuli pari erittäin hyvää palloa, yritetään tarttua niihin molempiin. Otetaan ensin tuo viestiseinällä oleva kysymys, joka on jälleen tämmöinen kyllä-ei-kysymys, voidaan lapuilla siihen vastata. Kannatatteko mieluummin verojen kiristämistä vai leikkaamista? Ja tehdään nyt niin, että se verojen kiristäminen on se vihreä. Mitä veroja? No tässä tarkoitan varmasti ihan niin kuin yleisesti ottaen niin kuin tämmöisenä filosofisena kysymyksenä, että ylipäänsä verojen kiristyksiä vai leikkaamisia. Kummasta suuresta lähdetään niitä säästöjä hakemaan? Verojen kiristykset, vihreä lappu, leikkaukset, punainen lappu. Kummaan suuntaan kallistui sitten? Pinja miettii siellä tiukasti. Muilta nousee lappu. Vihreä oli verojen kiristäminen ja leikkaaminen on punainen lappu. Millä aikavälillä? No otetaanko vaikka seuraava vaalikausi? Kunta vai valtio? Valtio, kun nyt on eduskuntavaalit tulossa. No, mutta tämä on kuntavaalit. Kyllä, kunnat siellä tekee sillä kaudella, kysyttiin aika haarukkaa. Seuraavalla vaalikaudella? Kyllä, nyt on eduskuntavaalit tulossa. Seuraavat 4 vuotta eteenpäin. Kunnissa veroja kiristetään vai leikataan? Kummalla tavalla saadaan resursseja? Nyt on vaikea kysymys. Kattokaa nyt oikein. Vihreätä tulee ja punaista tulee. Iina, miksi punainen? No sen takia, että mun mielestä verotusta ei ainakaan pidä lähteä korottamaan, että yritysten pitää toimia ja kotitalouksilla pitää olla mahdollisuus kuluttaa palveluita ja muuta, niin sen takia en lähtisi veroja korottamaan. Ja toisaalta mä näen itse leikkaukset välttämättöminä. Meidän pitää ensinnäkin pystyä priorisoimaan ja sitten katsoa, että mihin sitä rahaa laitetaan, että pystytään taata ne välttämättömät palvelut. Vasemmistonuoret. Miksi? Joo, no se jälleen
niin kuin kaikkia keinoja tarvitaan. Tämä on hyvin yksinkertaistavaa, kun ei puhuta, että mistä leikkauksista puhutaan, mistä verotuksesta puhutaan. Totta kai olen valmis leikkaamaan sitten vaikka ympäristölle haitallisista tuista esimerkiksi. En ole valmis korottamaan pieni- ja keskituloisten ansiotuloverotusta, mutta että mä näen, että tällä hetkellä keskeinen keino vahvistaa meidän taloutta on veropohjan tiivistäminen, ja siellä on kyllä mahdollisuuksia. Kyllä mä näen, että tässä tilanteessa, missä me ollaan, niin on ihan yhteiset talkoot kyseessä, jolloin esimerkiksi mitä tulee pääomatuloverotukseen tai vaikka osinkoverohuojennuksiin, niin siellä on varaa kiristää sitä veropohjaa. Selina. Joo, ehkä tässä niin kuin leikkauksissa keskeisintä on se, että kun puhutaan peruspalveluista, niin tavallaan kenen peruspalveluista, kenen arjesta, kenen niin kuin siitä toimivasta arjesta lähdetään leikkaamaan. Ja nämä leikkaukset tosi usein heikentää hyvinvointia, heikentää ihmisten pärjäämistä yhteiskunnassa, jolloin ne kustannukset on loppujen lopuksi myöhemmin paljon suuremmat. Eli tavallaan sitä pitäisi miettiä, että mistä leikataan ja milloin. Ja myös ehkä se, niin kuin tässä aiemmin hyvin tuli mainittua, niin me tarvitaan näitä kaikkia keinoja. Meidän tulee pystyä leikkaamaan ja sen lisäksi pitää kitkeä sitä esimerkiksi harmaata taloutta ja muita tämmöisiä niin kuin lisätä veroja, että tavallaan niin kuin, meidän pitää miettiä nämä tarkkaan, mutta ehkä just niin kuin haluaisin korostaa sitä, että me puhutaan perus- ja ihmisoikeuksista ja ne palvelut takaa sen tasa-arvoisen yhteiskunnan ja sen takia ainakaan heiltä en lähtisi leikkaamaan. Eikö Pinjalla ajatus kesken? No mä halusin lisätä vielä tuon, mikä tuli erinomaisesti tässä, että kun puhutaan vaikka leikkaamisessa tehtävistä säästöistä, niin etenkin kun puhutaan sosiaali- ja terveyspalveluista tai koulutuksesta, niin sinne tehdyt leikkaukset tulee meille paljon kalliimmaksi pidemmällä aikavälillä. Aleksi. Kiitos. Ystävät rakkaat, olemme tässä keskustapuolueessa nyt katsoneet tähän liittyvää keskustelua sekä teidän vasemmalla puolella olevien ystävien kanssa että teidän oikealla puolella olevien ystävien kanssa. Ja silloin kun me emme sitä ole katsonut, niin sekoilu on ollut niin kuin ihan sama vakio. Suomi velkaantuu koko ajan ja Suomessa niin kuin palveluihin kuuluva raha on niin kuin koko ajan isompaa. Pitkällä aikavälillä veroja pitää saada jollain tasolla kyllä alemmas nykyisestä, mutta en lähtisi niin kuin radikaalisti niitä alentamaan. Seuraavan 4 vuoden aikana pitää löytää yhteistä suuntaa kaikkien suomalaisten poliittisten liikkeiden taakse siitä, mihin suomalainen Suomen velkaantuminen, miten se saadaan taitettua, halutaanko se taittaa, toivottavasti halutaan, ja millaisia veropoliittisia ratkaisuja tullaan tekemään seuraavan 10 vuoden aikana. Koska tässä me ollaan nähty keskustalaisina nyt, kuinka tämä ajautuu nyt siihen, että 4 vuoden välein kiikkuu kaakkuu toiseen suuntaan toisesta suunnasta, ja ei tämä ole niin kestävää. Meidän pitäisi tästä parlamentaarisesti sopia keskustelun näkökulmasta, koska muuten tämä tulee olemaan niin kuin todella poukkoilevaa, ja ei tästä niin kuin tulevaisuudesta tule mitään. Ja Pinja Perholehto nosti tuon työllisyyden esiin, niin muistetaan nyt sekin, että siltä parasta talouspolitiikkaa on se hyvä työllisyyspolitiikka, ja tiedän, että kaikkien teidän puolueiden ohjelmissa on erittäin kunnianhimoisia työllisyystavoitteita. Jokainen saa vielä lyhyesti kommentoida ennen kuin mennään eteenpäin, Iida. Joo, kyllä nyt ollaan puhuttu verotuksesta ja leikkauksista, mutta haluaisin nostaa myös sen talouden kasvun näkökulman esille, että sitä meidän tulee myöskin tavoitella ja toki siihen on elementtinä, nyt puhutaan työllisyydestä, me tarvitaan erilaisia työllisyyskeinoja seuraavalla hallituskaudella, myöskin verotuksen kannustavuudesta, että jos me nyt hirveästi lähettäisiin verotusta nostamaan, etenkin niin kuin työn verotusta, niin kyllä se ei olisi kauhean kannustavaa työn vastaanottamisen näkökulmasta. Ja lisäksi me tarvitaan tänne työvoimaa, osaamista ja investointeja, niin tähän kaikkeen meidän pitää olla niin kuin avoimia ja kannustavia tässä politiikassa, mitä tehdään. Viestiseinältä tuli ehdotus, että pitäisikö meidän vähentää tai lisätä opiskelijoiden tukemista. Leikataanko opiskelijoilta, olisiko siinä aineksia talouden tervehdyttämiseen, Joakim? Palaan tuohon nyt aikaisempaan kysymykseen, koska siellä nostettiin esiin, että peruspalveluista leikkaaminen heikentää hyvinvointia. Kyllä, olen täysin samaa mieltä siitä, mutta kuka täällä on puhunut nyt peruspalveluista leikkaamisesta? Mun leikkauskohteet ei liity peruspalveluihin. Mä esimerkiksi leikkaisin 4,5 miljardia, mitä meni elpymispakettiin. Tarviko maksaa? Ei tarvinnut. Hiilinielukompensaatiot, josta on tulossa 7 miljardin lasku Suomelle. Onko se peruspalvelu? 1,2 miljardia kehitysapua joka vuosi. Onko se peruspalvelu? Yle 600 miljoonaa. Tarvitaanko me 600 miljoonan edestä peruspalvelua Ylen julkisrahoitteisen mediayhtiön muodossa? Nämä ei ole peruspalveluita, nämä ei ole sotea, nämä ei ole koulutusta.
Minkä takia me ei leikattaisi näistä? Näistä voisi hyvin löytyä semmoinen yhteinen yhteisparlamentaarinen linja eduskuntapuolueiden väliltä, että leikataan sieltä, mikä ei ole peruspalvelua. Ja muistakaa, että fokus pysyy kunnissa. Kunnissa kuitenkin tässä. Kuntien peruspalveluihin ei ole rahaa, jos me ei säästetä Joakim nosti valtion hyvän teeman tässä esiin, johon siirrytään kohta, mutta lupasin antaa vielä, tässä oli Ami ainakin kommenttina tähän leikkauskysymykseen. Joo. Mä näen sen kanssa sillä lailla, että se on aika sellainen monia keinoja vaativa iso paletti, että me tarvitaan niitä leikkauksia. Me tarvitaan myös sitä niin kuin tavallaan tulojen kasvua ja erityisesti me tarvitaan sitä työllisyyttä. Ja miten me päästään siihen, että meillä on enemmän työllisyyttä, niin ehdottomasti mun mielestä uudistamalla meidän sosiaaliturvaa, joka tällä hetkellä ei ole ihan hirvittävän kannustava. Siellä on valtavasti byrokratialoukkuja, siellä on valtavasti kannustinloukkuja ja mun mielestä me pystyttäisiin vastaamaan tähän esimerkiksi KD:n kannustavan perusturvan kautta. Ja itse asiassa suurin piirtein sinne suuntaan ilmeisesti olla valmistelussa myös menossa, mikä on minulle kristillisdemokraattina ilo. Ja Pinjalle ainakin lupasin vielä puheenvuoron. Otetaan vastaus samalla tähän viestiseinän kysymykseen, Pinja, että pitäisikö valtion vähentää tai lisätä opiskelijoiden tukemista, mikä on demarinuorten kanta? No, ensimmäisenä se kommentti, jota pohdin, niin kyllä tekisi kaikille meistä varmaan ihan hyvää perehtyä jotenkin verojärjestelmään, että Suomessa kokonaisveroastehan siis tulisi laskemaan, mikäli me emme tekisi päätöksiä veropolitiikasta, jolloin on aivan höpönlöpöä puhua täällä siitä, että täällä nyt on hirveä pelko siitä, että valtavasti nousee kaikkien verot, etenkään työverotusta yksikään puolue ei ole esittänyt nostettavaksi, joten mä toivoisin, että samalla kun me voimme ehkä täällä vasemmalla kritisoida itseämme siitä, että puhumme vaikka peruspalveluista leikkaamisesta, jos joku puhuu maahanmuutosta, mutta sama pätee veropolitiikkaan. Ja sitten ehkä tähän kysymykseen, niin ei ole varaa vähentää opiskelijoiden tukemista. En kannata lukukausimaksuja. Demarinuoret on ajanut ajatusta siitä, että opintorahaa pitäisi lyhyellä aikavälillä korottaa. Itse ehkä ajattelen realistisesti niin, että siihen tuskin on varaa. Mutta että kyllä se niin kuin iso tavoite opiskelijoiden toimeentulon suhteen on se, että tehdään nimenomaisesti sosiaaliturvan kokonaisuudistus, vähennetään opintolainapainotteisuutta sen yhteydessä ja taataan se, että perustoimeentulo on siellä opiskelijoilla turvattu. Yksi asia, mikä voi tulevaisuudessa tuoda kuntiin sitä työpaikkoja, elinvoimaa, talouskasvuakin, on vihreä siirtymä, johon tässä vähän viitattiinkin puheenvuoroissa, uudet kestävät energiaratkaisut. Otetaan keskusteluun vielä tämä kuntien merkittävä rooli tässä vihreässä siirtymässä ja myös ilmastonmuutoksen torjunnassa. Tästä vuodesta lähtien kuntien on pakollista tehdä ilmastosuunnitelma. Ja jo ennen tätä 80% suomalaisista asuu sellaisissa kunnissa, joilla on ilmastosuunnitelma. Sitra puolestaan on arvioinut, että onnistuessaan nämä kuntien ilmastotavoitteet voi kattaa yli puolet Suomen päästövähennystavoitteista. Ongelmana tietysti on myös se, että kunnilla on rajallisesti resursseja, rajallisesti mahdollisuuksia investoida tähän kestävään kehitykseen, energiainfran kehittämiseen. Miten te panelistit näette, että tätä kestävää energiamurrosta voisi ja pitäisi parhaiten vauhdittaa kunnissa? Julia. No mä näen sen, että mahdollistetaan kunnille mahdollisuus myös olla tosi elinvoimaisia ja olla houkuttelevia eri investoinneille, kuten esimerkiksi ollaan nähty Inkoossa. Inko on pärjännyt tosi hyvin tässä niin kuin kansainvälisessä kilpailussa. Ja mä näkisin, että just sitä, että annetaan kunnille enemmän vapauksia, enemmän mahdollisuuksia hakea niitä omia tapoja toteuttaa niitä tehtäviä, mitä kunnilla on, niin luodaan myös semmoinen hyvä pohja, jolla voidaan tulla uusilla ajatuksilla, miten houkutellaan enemmän ihmisiä sinne, houkutellaan investointeja sinne, houkutellaan uusia firmoja sinne, jotka kiihdyttää sitten tätä vihreää siirtymää. Pitäisikö Iina mielestäsi valtion jollakin tavalla tukea tätä kuntien ilmastotyötä? No, täytyy sanoa, että kuntatasolla en ehkä itse ole niin perehtynyt siihen asiaan, mutta ihan yleisesti niin kuin jatkan tästä Julian puheenvuorosta, niin sitä turhaa säätelyä pitäisi purkaa sillain, että esimerkiksi kunnissa yritykset pystyy toimimaan ja yrityksethän pitkälti vihreässäkin siirtymässä on edelläkävijöitä, niin pitää luoda heille toimintaympäristöt, missä he pystyy toimimaan. Eli sitä ennakoitavuutta, selkeää lainsäädäntöä ja sellaista. Pinja Vuorinen.
Joo, no tässä on nyt ollut tosi tärkeitä asioita, että voisin nostaa tässä vaikka mitä tulee sääntelyyn, niin esimerkiksi tuulivoiman lupaprosessien helpottaminen toki, että Itä-Suomessa toivottavasti pian päästään sinne tuulivoimaa rakentamaan, kun saadaan nämä turvallisuuteen liittyviä kysymyksiä hoidettua. Tietenkin just paikallinen energiantuotanto, tämä nyt ei ole mikään nopean aikavälin toimi, mutta esimerkiksi pienydinreaktorioiden kehittäminen ja siihen rahoituksen laittaminen on mun mielestä kannatettavaa, vedyn jakeluverkosto ja tällainen. Mutta just silleen, että kunnissa tehdään keskeiset osat näistä toimista ja sitä kautta mä näen vaikka hyvänä, että kunnilla tulee olla tämä ilmastosuunnitelma, koska kuten tässä todettiin, että miten se liittyy vaikka elinkeinoelämään, on se, että kyetään suunnitella ja miettimään niitä investointeja sitä kannalla. Eli sitä näen, että on hyvä myös, että kunnille annetaan näitä toimia, jotka sitten voivat auttaa niitä investointeja tuomaan sinne kanssa. Selina oleva. Joo, tuossa oli tosi hyviä pointteja, en lähde niitä nyt uudestaan toistamaan, mutta tavallaan ehkä se keskeisin tapa auttaa kuntia myös tekemään sitä ilmasto- ja ympäristöystävällistä politiikkaa nimenomaan tukee esimerkiksi sellaisia investointeja, jotka sit edesauttaa tällaista toimintaa. Esimerkiksi Tampereella on rakennettu nyt raitiovaunua, se lisää sen kaupungin elinvoimaa plus pienentää päästöjä, että tavallaan tämmöisiä hankkeita täytyy myös valtion kautta tukea ja se myös lisää sitä, että yrityksiä tulee enemmän ja tavallaan kaupunki elinvoimaisuus säilyy ja myös sitä, että pitää oikeasti kannustaa tekemään niitä valintoja ilmasto- ja ympäristöehdoilla, koska muuten meillä ei ole enää elinkelpoista planeettaa. Niin, Kuntaliitto on nimenomaan kaivannut valtiolta semmoisia kannusteita, mutta vielä ihan lyhyesti, minkälaisia ne ihan käytännössä voisivat olla ne kannustimet kunnille? No tavallaan, että tukee esimerkiksi tällaisissa projektihankkeissa, että just tämä raitiovaunu, niin siinä voidaan tulla vaikka vastaan silleen, että annetaan siihen nimenomaan sen projektiin lisärahoitusta tai muuta, että sellaisiin investointeihin, jotka tukee sitä siirtymää. Jokki. Joo, itse asiassa en ole vastakkaista mieltä monessakaan näissä edellä mainitussa puheenvuorossa, koska siinä oli paljon siis asioita, mitä tehdään tavallaan talouden ehdolla ja markkinaehtoisesti, pois lukien nämä sitten, missä valtio tulee siihen puuttumaan peliin, mutta en malta olla nostamatta sitäkin puolta esille, että tässä on tämä symbolinen puoli myös mukana näissä hiilineutraalisuustavoitteissa, eli tavallaan halutaan näyttää, että tehdään asioita ja toisinaan se voi sitten pakottaa tekemään asioita, jotka ei välttämättä ole kuitenkaan lisäarvoa tuottavia juuri kellekään. Ja annan omasta kotikunnastani Tampereelta esimerkin. Meillä on hyvin pakonomainen tarve vähentää autoilua nyt näiden meidän omien päästövähennysten myötä. Meillä on oma hiilineutraalisuustavoite ja sitä autoilua pyritään vähentämään hyvin pakonomaisesti ja pakottavin keinoin ilman, että se oikeastaan tuo mitään lisäarvoa yhtään kellekään. Eli pitää vaan päästä siihen päästövähennystavoitteeseen liikenteen saralla ja sen vuoksi vähennetään parkkipaikkoja, ollaan valmiita vaikeuttamaan sitä autoilua ja myös palveluiden saavutettavuutta sen myötä. Mä en usko, että se tuo oikeasti lisäarvoa kenellekään. Eli meidän pitää miettiä, että mistä päätöksistä näissä ilmastoteoissa me saadaan oikeasti lisäarvoa kuntalaisille, mistä on hyötyä, mistä on taloudellista kannattavuutta. Niitä voidaan tehdä. Kiitos Joakim. Haluatko Selina kommentoida? Mä vaan mietin, että eikö elinkelpoinen planeetta tuo hyötyä yhtään kellekään. Se ei ole Suomen päätöksistä kiinni, onko planeetta elinvoimainen. Haluatko Selina jatkaa vielä? Lähinnä tarkoitan vaan sitä, että jos ajatellaan myös kuntalaisten etua, niin sehän etu on se, että sun on mahdollisuus elää täällä ilman vaikka luonnonkatastrofeja, ilman pandemiaa ja zoonooseja. Nämä on kaikki asiat, jotka tulee kiihtymään tässä koko ajan. Ja jos me ei missään kunnissa oteta niitä askeleita, ja niin kuin me puhuttiin tässä äsken vaikka tästä raitiovaunusta, niin tähän lisää myös yritysten vetovoimaa ja koko kunnan hyvinvointia, kun sinne saadaan lisää rahoitusta ja tukea. Että nämä ei ole vastakkaisia asioita, ellei me aseteta niitä vastakkain. Ami ja sitten Pinja Perholehto. Tamperelaisena en näe mitenkään pakonomaisena pyristelynä niitä toimia, mitä Tampere tällä hetkellä tekee. Ja itse asiassa mun mielestä isompien kuntien täytyisi ottaa tässä myös enemmän roolia, koska siellä on sitä julkista liikennettä jo valmiiksi. Siellä on niitä resursseja rakentaa ja tarvetta rakentaa sitä julkista liikennettä esimerkiksi lisää. Ja mitä nyt johonkin parkkipaikkoihin tulee, niin Tampereella ainakin mun mielestä on oikein hyvin onnistuttu viemään se parkkeeraus maan alle, ei niinkään, että sitä olisi merkittävästi vähennetty. Se, että meidän keskustasta saadaan paljon viihtyisämpi myös sillä, että siellä ei ole autoja. Pinja Perholehto.
Minusta on ihana seurata tätä tamperelaista keskustelua, kun tulee itse semmoisesta 47 000 asukkaan kunnasta, joka on kuitenkin siis niin kuin kaupunki ja ihan kohtuullisen kokoinen. Meillä on siellä julkinen liikenne, niin kyllä ne kiistat on hieman erilaisia. Että nimenomaan näin, että isoilla kunnilla on mahdollisuus olla eläkeväjiöitä. Energia on pakko sanoa se, että kyse on paitsi ilmastonmuutoksesta, niin kyllä nyt niin kuin Ukrainan sodan käsissä varmaan kaikki meistä tietää, että myös Suomen huoltovarmuudesta, energiaomavaraisuudesta, eli semmoisesta, niin kuin, että kunnat on myös keskeisiä huoltovarmuustekijöitä ja se millaisia ratkaisuja siellä tehdään liittyy tähän. Mutta se alkuperäinen pointti niin liittyy oikeastaan maankäytön, asumiseen, liikenteen suunnitelmiin ja se on yksi konkreettinen, josta toivoisin, että valtio on yhä tiiviimmin mukana kuntien kanssa. Tällä hetkellä me täällä Helsingin laajalla seudulla esimerkiksi seuraavasta sopimuksesta neuvotellaan ja se on ihan selvää, että tänne tulee koko ajan enemmän väestöä. Tänne on pakko myös lisätä esimerkiksi julkista liikennettä, mutta ei sitä kunnat yksin pysty tekemään. Eli nimenomaisesti valtion sitoutuminen niihin isompiin hankkeisiin, jotta saavutetaan ne päästövähennystavoitteet täällä. Ennen kuin mennään yleisökysymyksiin, niin otetaan vielä Aleksin ja Iidan kommentit tähän energiasiirtymään. Kiitos, pysyy edelleen siinä samassa linjassa tässäkin asiassa. Jos mennään tähän alkuperäiseen niin näistä suunnitelmista, niin mun mielestä kunnille ei anneta niin liikaa tehtäviä. Kyllä kunnat näitä teki jo ennenkin ja uskon, että kunnat olisivat näitä tulevaisuudessakin tehnyt. Kyllä meillä on niin järkeviä kuntapäättäjiä joka puolella Suomessa ja ollaan mukana tässä niin vihreässä siirtymässä, koska se on Suomen, me niin keskustanuoret on sillä tavalla niin isänmaata puolustava liike, että me katsotaan aina niin meidän omaa maata ja ajatellaan niin, että meidän kannattaa olla edelläkävijöitä sellaisissa asioissa, jotka on tulevaisuuden taloutta, kuten vihreä siirtymä. Ja tätä kautta uskoisin, että kyllä niin kuin se, että annetaan vapauksia, porkkana on parempi. Tietenkin, jos porkkanasta tekee liian iso, niin silloin siitä tulee keppi. Meidän nuorten hallitusohjelman neuvotteluissa pääsimme vastuunkannon hallituksessa tällaiseen ehdotukseen siitä, että maakuntiin tulisi myös tämmöiset ilmastosopimukset, jotka olisi MAL-sopimuksen kaltaiset. Jotain tämän kannattaisi tulevaisuudessa myös tehdä. Iida. Joo, tähän alkaa muistuttaa jo valtuuston kokousta melkein. Tosiaan itsekin Tampereelta. Oliko se kehu vai moite? Valtuustossa, moite. Niin itse taas olen ylpeä siitä, että Tampere on linjannut, että on hiilineutraali vuoteen 2030 mennessä ja näissä suunnitelmissa ollaan hyvin pitkällä ja niitä toteutetaan eri osa-alueilla ja vihreä siirtymä on välttämätön, että me päästään fossiilisista polttoaineista eroon ja energiaomavaraisiksi ja siihen me tarvitaan, niin kuin täältä vasemmalta laidalta tuli, niin ydinvoimaa, haluaisin nähdä niitä pienydinvoimaloita, tuulivoimaa lisää, mutta tämä vaatii sitten taas valtion taholta just tätä sääntelyn, byrokratian, lupaprosessien helpottamista ihan merkittävästi. Sama liittyy myös kiertotalouteen, kun puhutaan rakentamisen puolesta. Oliko Iinalla vielä? Joo, mä lisään tähän vielä helsinkiläisenä semmoisen kommentin. Musta on ihana kuulla, että Tampereella pysäköintipaikat katoaa maan alle, kun stadista niitä ei kohta löydy. että mä en itse tavallaan ikinä tykkää siitä vastakkainasettelusta julkisen ja yksityisautoilun välillä, että on tosi tärkeää, että me tehdään ympäristöystävällisiä ratkaisuja, mutta pitäisi jättää ihmiselle myös se vapaus valita. Ja nyt, niin kuin sanoin, niin lupasin, että avataan keskustelua sekä viestiseinäkysymyksiin että myös täällä salissa. Ja meillä on saatu ihanasti erinomaisia hyviä kysymyksiä, ja mieluummin liikaa kuin liian vähän. Otan ensimmäiseksi sellaisen kysymyksen, joka meillä on tullut ennen tätä tilaisuutta. Ja se on tullut WWF-nuorten Samppa Jokelaiselta. Liittyy tähän ympäristötematiikkaan. Tässä on pieni johdanto, kuunnelkaa tarkasti. Eläinperäisen ruoan tuotanto on ympäristölle huomattavasti kasviperäistä kuormittavampaa. On arvioitu, että globaalisti lihan, maidon, kananmunien ja vesiviljelytuotteiden tuottamiseen käytetään 83% ruoantuotannon käytössä olevasta maa-alasta, mutta ne tuottavat vain 37% ruoasta saatavasta proteiinista ja 18% kaloreista. Lisäksi eläintuotanto aiheuttaa ilmastovaikutuksia eläinten ruoansulatuksen ja lannan vuoksi. Edistäisitkö tulevalla hallituskaudella kasvipohjaisen ruoantuotantoa ja kulutusta? Jos edistäisit, millä keinoin, kysyy Samppa Jokelainen WWF-nuorista. Kiitoksia Sampalle hyvästä kysymyksestä ja kattavasta pohjustuksesta. Mitä sanovat meidän panelistimme? Edistää. Aleksi kaivoi sieltä jo laput esiin. Se on hyvä. Seurataan esimerkkiä. Äänestetään tästä. Edistäisittekö tulevalla hallituskaudella kasvipohjaisen ruoan tuotantoa ja kulutusta ja millä keinoin? Ja Samppa siellä varmaan seuraa tuolla striimin äärellä, että vihreää aaltoa nousee ja sitten on semmoisia komsaa kysymyksiä. Julia, ole hyvä. Vihreää aaltoa. Keskusta.
keskustanuoret? No siis on todella tärkeää lisätä niin kuin tätä kasvipohjaisen ruoan tuotantoa myös, koska meillä on edellytyksessä Suomessa lisätä sitä. Mutta samaan aikaan pitää ottaa huomioon se kriisi, missä meidän tuottajat on just nyt, joten mä haluaisin niin kuin tasapainottaa tätä ja pitää samalla huolta siitä huoltovarmuudesta, mitä meillä on tässä maassa. Näihin voidaan varmasti yhtä, Pinja. No kyllä, niin kuin, mitä tässäkin edellä tuotiin hyviä perusteluita ihan tämän niin kuin kysymyksen esittäjän toimesta, niin meidän on välttämätöntä siirtyä kasvipohjaisemmaan tuotantoon. Ja tällä hetkellä kuitenkin on silleen, että esimerkiksi valtio tukee näitä niin kuin eläinperäistä maataloutta hyvin merkittävästi. Ja toki niin kuin tuottajien asema on taattava, mutta nimenomaan, että tässä on jälleen siitä siirtymästä kyse, että sitten mahdollistetaan, että laitetaan ne tuet sinne, että aletaan kasvattamaan sitä kasvipohjaista tuotantoa sitten, koska niin kuin sanoisin, että yleisesti aiemmin sanoin, että olisin valmis leikkaamaan juuri näistä ympäristölle haitallisista tuista, että kyllä mä näen, että se logiikka on ihan selkeä siinä, että se on järjetöntä laittaa meidän yhteistä rahaa johonkin, joka tuhoaa meidän tulevaisuutta, kun me voitaisiin investoida ja nostaisi vielä kuntien roolin tässä sillä tapaa, näen, että kunnilla on rooli, vaikka panostaa sit siihen, että kuntien hankinnoissa panostetaan tähän kasvipohjaiseen ja vaikka niin kuin tämmöiseen niin kuin suuriin keittiöihin, niin aletaan enemmän pohjaa siihen sitä ruoantuotantoa ja hankintaa. No niin, tässä saadaan niitä keinojakin Sampala. Joakim ja Aleksi tiivisti. Niin kuin asioita voidaan edistää sillä tavalla, että muutos tapahtuu jotakuinkin kuluttajien omien valintojen seurauksena. Eli että ihmiset alkavat tulla enemmän tietoisiksi, mitä syövät, ja tekevät valintoja siirtyä vaikkapa kasvispohjaiseen ruokavalioon. Mutta sitten on myös se tapa, missä annetaan sitä raippaa ihmisille, eli viedään heiltä mahdollisuus esimerkiksi päiväkodeissa, kouluissa, vanhustenhoitolaitoksissa nauttia maitoa, lihaa, eläinperäisiä tuotteita, niin kyllä mä olen sen kannalla, että jos ihmiset siirtyy tällaisen kasvipohjaiseen ruokavalioon, niin epäilemättä sitten myös maataloustuotanto siirtyy siihen suuntaan. Mutta en mä haluaisi, että meidän julkinen sektori, kunnat, alkaisi pakottamaan tällaisia käytännössä lihakieltoja, täysin vegaanista ruokatarjontaa omissa palvelupisteissään, niin en mä voi kannattaa semmoista linjaa. Aleksi. Mä lähden kyllä siitä lähtökohdasta on Joakimin kanssa kohtalaisen samaa mieltä ja uskon, että niin kuin muutosta tulee. Tanskassa on nyt viime vuosina panostettu kasvisproteiineihin alkutuotannossa niin kuin useita kymmeniä miljoonia euroja ylimääräistä. Näin se muutos saadaan aikaan, koska millään muulla suomalaisia maataloustuottajia ei saada tähän mukaan alkutuotantoon, koska ne on niin isossa kriisissä. Ei kukaan halua tehdä mitään muutoksia, kun ne kriisit on niin suuria tällä hetkellä. Vaikka tällä hallituskaudella ollaan annettu isoin tukipaketti ikinä, niin silti ollaan kriisissä. Eli voidaan mennä, ja jos sinne halutaan mennä, niin siihen pitää löytää uutta investointirahaa. Varmasti mennään, etenkin Etelä-Suomessa. Selina. Me ei voida olettaa, että kaikki pystyy itse tekemään niitä ympäristö- ja ilmastoystävällisiä valintoja. Meillä tällä hetkellä koko ruokajärjestelmä kannustaa syömään vaikka lihaa, koska kasvispohjaiset ruoat on kalliimpia. Ja yksinkertaisesti ihmisillä ei ole samanlaisia resursseja tutustua niihin ruokiin ja tehdä sitä valintaa. Meidän pitää sen takia valtion kautta tukea sitä, että me tarjotaan vaikka kouluissa kasvis- ja vegaanista ruokaa niin, että ihmiset pystyvät sitä kautta tutustua. Sen pitää olla myös se halvin ja edullisin vaihtoehto. Ja siihen tarvitaan nimenomaan se oikeudenmukainen siirtymä. Meidän pitää tukea tuottajia siinä siirtymässä myös rahallisesti ja eikä jättää niin kuin siinä suhteessa yksin, vaan annetaan se rahallinen tuki ja sen lisäksi niin kuin panostetaan tutkimukseen niin, että saadaan enemmän sitä kasvispohjaista ruokavalioa tulevaisuudessa. Ja ennen kuin annan Amille puheenvuoron tästä vielä, niin katson tänne meidän saliyleisöön, kun sanoin alussa, että salissakin voi kysyä, että onko täällä herännyt kysymyksiä. Täällä on ainakin yksi käsi ylhäällä. Katsotaan, onko muita, niin tiedän sitten ottaa myös täältä salista, ettei pelkästään viestiseinältä. Hyvä ainakin saada yksi kysymys, mutta ennen sitä, niin Ami, ole hyvä. Mä itse asiassa näen, että kasvipohjainen ruoantuotanto voi jopa olla Suomen tuleva menestystarina, jos me otetaan nyt kiinni siitä, eikä anneta junan mennä ohi. Eli ehdottomasti kasvipohjaiseen ruoantuotantoon pitäisi panostaa. Tällä hetkellä se jää niin kuin mun käsityksen mukaan, tai ei ole nyt mulle niin tuttua maaperää valitettavasti, mutta mun käsityksen mukaan myös niin kuin lihantuotannon tukien varjoon. Et niin kuin mitä mä perään kuulutan, niin sellaista niin kuin tasapainoa tässä asiassa. Hyvä. Ja sitten otetaan yleisöstä sieltä salin puolelta kysymys. Olkaa hyvä. Kiitoksia kaikille. Sanna Lehtonen, kuntatalousasioiden johtaja Kuntaliitosta.
Ensinnäkin mun pitää sanoa teille iso kiitos. Tämä on ollut ihanaa kuunnella teitä. Teidän vuorovaikutustaidot on mahtavat, te osaatte hienosti ottaa toisenne huomioon. Ja kun kuntatalousnäkökulmasta mä oon tätä kuunnellut, niin täällä on tullut enemmän konkreettisia talouteen liittyviä ehdotuksia kuin tähänastisissa muissa paneeleissa yhteensä. On esitetty yhteiskuljetuksia perusopetukseen, investointihankkeisia yhteisiä, kiinteistöverotuksen kiristämistä, tuulivoiman lupaprosessien helpottamista, kuntien hankintojen tehostamista, tonttien vuokraamisen lisäämistä, valtuuston koon pienentämistä, järjestötukien leikkaamista, työllisyyden lisäämistä ja sitä kautta sakkomaksujen vähentämistä. Sanna, otetaan se kysymys napakasti. Kuntien välistä yhteistyön lisäämistä ja sitten vielä velvoitteiden vähentämistä. Ja näillä kaikilla on laskettavissa euromääräinen hintalappu. Eli mä oon tosi ylpeä siitä, että olette konkreettisesti pystyneet näin hienon listan tuomaan. Ja nyt mä haluaisin kuulla, mikä on sellainen juttu teidän kaverin esityksissä tai puolueen esityksissä, mistä olet jäänyt miettimään, että vitsi kun mä olisin itse ton keksinyt, toi on ihan mieletön. Aivan loistava kysymys, kiitos Sannalle ja otetaan semmoinen napakka kierros, tämä on laaja kysymys, mutta pitäkää se vastaus tosi lyhyen, niin ehditään muutakin, niin varmasti kaikki saan. Joakkim voi tuosta aloittaa. Onko pakko musta aloittaa? On pakko, anna mennä. Nämä yhteiskuljetukset oli ihan hyvä idea. Kai semmoisia järjestetään jo nytkin, mutta kyllähän niitä voitaisiin ehdottomasti lisätä. Kuka se sanokaa se yhteiskuljetukset? Oliko se Pinja siellä päässä vai? No ei lasketa pisteitä, mutta Ami sitten seuraavaksi. Mikä se olisi semmoinen, minkä olisi halunnut itse keksiä? No täytyy sanoa, että mua vähän kismitti, kun täällä lähidemokratian läheisenä ystävänä en tajunnut nostaa lähidemokratiaa, vaan täällä oli muutama hyvä ystävä, jotka sen nosti, mutta siinä ollaan erittäin samaa mieltä. Hyvä, Iida. Joo, Ami taisi tässä vieressä ekana puhua näistä vapaakunta- tai kevytkuntakokeiluista, niin se oli tosi hyvä. Hyvä, Iina. Mä otan tämän saman kuin Ami sanoi, että se kuntien lähidemokratia, että varsinkin kun puhutaan nuorista ja lapsista, niin siellä tapahtuu niitä harrastukset, kouluja ja muuta tärkeää, niin sen takia se. Entäs Aleksi? No mä otan Joakkimilta sen, en valtuustojen koko, mun mielestä valtuustojen koko on hyvä, mutta palkkiot ylipäätään ja palkat, no niin nyt mä niinku tuhoan koko itseni, kun on koettanut näyttää kuntapositiiviselta, mutta kuntien tehtävät on vähentynyt, niin palkat niin kuin hallinnossa ja myös sit varmasti luottamuspuolella, niin näitä pitää tarkastella, koska on niin kuin iso vastuu muuttunut. Julia. Toi Amin kevennetyt kunnat. Entäs Selina? Joo, mulla jäi mieleen toi tuulivoiman noiden lupaprosessien keventäminen on muutenkin tavallaan se energiakeinot siitä. Sitten Pinjat. Mä yritän miettiä jotain, mitä te ette sanonut nyt jo tässä, koska mä olisin myös halunnut sen lähidemokratian mainita siksi, että se on ehkä ensimmäinen asia, mikä minulle opetettiin aikanaan kunnista. Erittäin hyvä. Saa sanoa samankin asian, niin kuin on tullutkin tässä muutaman kertaan ja vielä toinen Pinja. No allekirjoitan myös tavallaan tämän demokratiapointin, mutta kyllä mä voisin nostaa esimerkiksi tuon yhtenäistämisen, mitä tulee vaikka näihin kuljetuksiin, että ylipäätänsä hieman palaan siihen, kun puhutaan saavutettavasta peruskoulutuksesta, niin siihen liittyy keskeisesti ei vaan se, että onko se koulu käveltävän lähellä, mitä mulla nyt ehkä Helsingissä on vaikka ollut, vaan nimenomaan, että miten sitten kyydit sinne onnistuu, tai vaikka toisella asteella, että onko jotain asuntolaa sitten, missä se voidaan järjestää, jos ei muuten riittävän lähellä ole. Hienoa, kiitoksia. Tämä oli erinomainen. Tämä olisi ollut loistava lopetuskysymys, mutta meillä on aika hyvä loppukysymyskin vielä olemassa. Katsotaan, onko tässä saliyleisöllä vielä muita käsiä noussut. Jos ei tällä hetkellä, niin sitten poimitaan täältä viestiseinältä sellainen, mikä tuli ihan ensimmäisenä ennen mitään muuta kysymystä meille tuonne. Ja se on semmoinen puoli, mitä me ei ole tässä keskustelussa lainkaan sivuttu vielä, mutta se on erittäin hyvä kysymys. Ja mielelläni kuulen teidän kommentit. Kysymys kuuluu, miten toivotte kulttuurielämämme uudistuvan? Meillä on kulttuurista ja taiteesta ja tästä puolesta oikeastaan puhuttu vielä mitään, mutta miten toivotte kulttuurielämämme uudistuvan? Miten vastaisitte kysyjälle, joka sattuu olemaan Roosa Meriläinen? En olisi uskonut. Joo. Tässä sanoo Iida. Erittäin hyvä kysymys tähän lopetukseksi. Tämä ei ollut se loppukysymys. Okei. Yes. Vielä on sokerina pohjalla joku. Kulttuuri ja taide on itsellenikin lähellä sydäntä ja jotenkin ehkä lähestyn tätä siitä näkökulmasta, että annetaan mahdollisuuksia. Annetaan mahdollisuuksia tehdä, kokeilla, yrittää, epäonnistua.
Tässä tietysti välillä tarvitaan niitä rahallisia panostuksiakin, mutta ihmiset ovat toimeliaita ja kekseliäitä, niin annetaan heille vapaudet myöskin toteuttaa itseään. Joakim. Joo, hyviä pointteja Iidalta, mutta sitten se rujompi puoli, niin minusta taiteen ja kulttuurin pitäisi elää enenevissä määrin omilla lipputuloillaan, jolla me pystytään oikeasti katsomaan, että millaista kulttuuria ihmiset oikeasti haluavat ja millaista he ovat valmiita tukemaan myös rahallisesti. Et kun valtio tai julkinen sektori, kunnat päättää tavallaan meidän puolesta, että millaista taidetta ja kulttuuria tuotetaan, niin mitäpä jos tuotettaisiin sitä enemmän ihmisten aidon maksutahdon ehdoilla. Pinja Vuorinen. Joo, no mä lähtisin tässä ehkä siitä, on ainakin, mä en tiedä, että onko tämä nyt näitä sitaatteja, joita väitetään jonkun sanoneen, mutta ne ei oikeasti ole, mutta tavallaan tämä, mikä kuitenkin kiertää, kun puhutaan kulttuurista, on tämä Winston Churchillin silleen, että mitä varten me sitten taistelemme, ja kyllä mä näen, että siinä, että ei voida puhua vaan siitä kaupallisesta kulttuurista ja vaan siitä, minne rahat menee, koska me saadaan aika yksipuolista kulttuuria sillä tapaa, vaan kyllä niin kuin yhteiskunnassa kulttuurilla on itseisarvo, ja sen lisäksi, että me pyöritetään taloutta, pyöritetään työtä, niin kyllä siinä pitää olla sitä jotain muutakin. Ja kyllä mä itse kannatan esimerkiksi, mikä kulttuurialalla sitten niin kuin on tämä tavoite, että prosenttiin tämä kulttuuribudjetti, ja näen, että nimenomaan ehkä niin kuin tuetaan sitä niin kuin omaehtoista tekemistä nimenomaan siinä, että se ei sitten mene ainoastaan siihen, että tämä on nyt meidän niin kuin tämä kansallinen instituutio tai tuo, vaan että voidaan katsoa sitä pienempiä projekteja myös. Täällä on erittäin paljon hyviä kysymyksiä. Saatte vielä loppupuheenvuorossanne kiteyttää tuon ajatuksen, mutta mä en malta olla nostamatta, kun me puhuttiin tuosta ympäristöstä, niin täällä oli mainio tämmöinen äänestyskysymys täällä viestiseinällä myös. Otetaan sen vielä ennen loppukaneetteja. Onko Suomi hiilineutraaliksi vuonna 2035 realistinen tavoite? Vihreä vai punainen lappu? Jos on 2035 hiilineutraali Suomi realistinen tavoite, niin katsotaan millaista tulevaisuususkoa tai epäuskoa löytyy tältä porukalta. Suurimman osan mielestä on realistinen tavoite. Joakim nosti, että ei ole, ja Iina nosti, että ei, vähän kiikun kaakun. Hyvä. Tätä olisi ihana jatkaa teidän kanssanne vaikka kuinka pitkään, mutta koska kello käy, niin lopuksi me käännetään nyt sitten katseet tietenkin vielä näihin eduskuntavaaleihin, jotka meillä tässä edessä on. Saatte kukin lyhyesti tiivistää sen oman pääviestinne. Ni kan svara på den här frågan på finska eller på svenska eller varför inte på båda språken. Annan teille jokaiselle 30 sekuntia aikaa. Ei enempää. Äänestäjälle, jolle kuntien tulevaisuus on se prioriteetti numero 1. Toistan. Äänestäjälle, jolle kuntien tulevaisuus on prioriteetti numero 1. Miksi juuri teidän puolueenne olisi oikea valinta näissä eduskuntavaaleissa? Selina, ole hyvä, aika alkaa nyt. Vihreät haluaa turvata elinkelpoisen planeetan kaikille ja sen lisäksi ihmisoikeudet, ja kunnissa toteutetaan merkittävä määrä subjektiivisia oikeuksia, muun muassa koulutukseen ja sivistykseen liittyviä asioita, jotka on keskeisiä asioita eriarvoisuuden purkamisessa, ja vihreät kannattaa ehdottomasti äänestää, jos haluaa estää eriarvoisuuskehitystä ja turvata ihmisoikeudet. Hyvä, kiitoksia. Siinä pysyttiin hienosti aikaraamissakin. Otetaan seuraavaksi Liike Nyt nuoret ja Iina, ole hyvä. No me ollaan tässä paljon puhuttu taloudesta, niin talous pitää saada kuntoon ja kestäväksi, ja yrittäjyyden ja työnteon pitää olla kannattavaa, ja sen takia siihen pitää tehdä töitä, ja se on tärkeää sekä aikuisille että myös opiskelijoille ja muuta. Samaten koulutukseen täytyy panostaa. Tässä Liike Nytin resepti tuleviin eduskuntavaaleihin. Entäs siitä vierestä sitten kokoomusnuoret ja Iida Leino? Miksi kokoomus olisi oikea valinta eduskuntavaaleissa, jos kuntien tulevaisuus kiinnostaa? Kyllä kaikilla päätöksenteon tasoilla seuraavan hallituskauden tärkeimpiä tehtäviä on laittaa talous kuntoon ja lopettaa julkisen sektorin velkaantuminen. Sen takia kokoomus on puolueena oikea valinta, koska me halutaan tavoitella talouskasvua, tehdä työllisyysreformeja, kasvattaa elinvoimaa ja osaamista, ja näihin halutaan panostaa. Hyvä, kiitoksia tästä hyvästä soundbiteista. Ja sitten mennään demarinuoriin. Pinja, miksi SDP? No kyllä me SDP:ssä ajattelemme niin, että vahvat, omaleimaiset, eloisat kunnat ovat myös hyvinvointivaltion, eli sen meidän kaikista tärkeimmän tavoitteemme perusta. Ja sen vuoksi, jos meitä äänestää, niin tukee myös samalla omaleimaisia ja vahvoja kuntia. Kiitoksia tästä. Sitten mennään KD-nuoriin, AMI, kristillisdemokraatit.
KD:n tärkeä. Oikeastaan sanoisin, että yksi tärkeimmistä periaatteista on lähipäätösperiaate. Ja se koskee nimenomaan sitä, että meillä on vahvat kunnat myös jatkossa, jossa päätökset tehdään mahdollisimman lähellä ihmisiä ja mahdollisimman hyvin ihmisiä osallistaen. Oli ihana myös aikaisemmin kuulla, miten tämä lähidemokratia tuntuu olevan lähellä sydäntä kaikilla meidän panelisteillemme. Kiitoksia Ami. Sitten otetaan keskustanuoret ja Aleksi, ole hyvä. Miksi keskusta olisi oikea valinta vaaleissa? Keskusta on kuntapuolue nyt, ennen ja tulevaisuudessa. Näissäkin vaaleissa kannattaa välttää sinipunan ajamaa suuruuden utopiaa, pakkoliitoksia ja kuntien tuhoamista. Me ollaan lähidemokratian ja suomalaisten lähellä tehtävän päätöksenteon puolella nyt ja tulevaisuudessa. Kiitoksia ja vierestä sitten mennään Svensk Ungdom, Julia Ståhle. Det är inte utan orsak som SFP-slogan för en tid sedan var nära dig. Vi tycker att alla ska kunna leva i de kommuner som de anser att de här kommunerna ska vara livskraftiga och locka till sig personer också så att ekonomin blomstrar och sysselsättningen stiger upp. Och sen är det ju ingen det här hemlighet heller att SFP är det enda partiet som på riktigt försvarar det svenska språket och att man kan få basservice också på det andra inhemska. Tack så mycket. Det var precis 30 sekunder. Nice. Sitten perussuomalainen nuoriso Joakim. Miksi PS? Koska tulevaisuuden kunnissa ei tule olemaan yhtä laadukkaita ja saavutettavia palveluita, jos meillä ei osata Suomessa priorisoida. Eli se tulee vaatimaan sitä, että jostain pitää pystyä myös luopumaan valtion tasolla, jotta on varaa panostaa kuntatasolla. Ja perussuomalaisten priorisointitavoitteet vastaa kaikista selvimmin suomalaisten keskimääräisiä ajatuksia siitä, että mihin valtion tasolla pitää panostaa ja mihin toisaalta ei niin paljon pitäisi panostaa. Kiitoksia Joakim ja vielä sitten vasemmistonuoret ja Pinja Vuorinen, ole hyvä. No, vasemmistoliitto takaa reilumman huomisen kaikille, ei vain harvoille. Ja tämä koskee myös kuntia ja kuntalaisia. Eli kaikilla näillä tasoilla vähennetään eriarvoisuutta, torjutaan ilmastokriisiä, lisätään tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Paljon kiitoksia, tack så mycket våra fantastiska ordförande. Kiitoksia erinomaisesta keskustelusta Sanna Lehtosen aikaisempiin hyvin sanoihin ja kiitoksiin on helppo yhtyä.